Idris Hassan, eteenpäin projekti koordinaattori. Eli tänään oli kokous, ohjausryhmäkokous ja lähinnä se on tarkoitettu eteenpäin projekti ohjausryhmä kokoontuu noin 4 kertaa vuodessa. Se oli ensimmäinen kokous pidettiin kesäaikana ja toukokuu. Tämä eteenpäin projekti on tarkoitettu nuorten ongelman ennaltaehkäisy ja se on tarkoitettu tämän projektin Muurman alueella tai Länsi-Vantaa. Meillä on yhteistyö koulujen kanssa, Hämeenkylän koulu, Rajatorpan koulu ja meillä on myöskin Vantaan itäpuolella myöskin meillä on erilaisia kouluyhteistyö. Ja tämä projekti on käynnistynyt tällä vuodella ja on 3 vuoden projekti. Ja tähän saakka on hyviä tuloksia ja meillä on käynnistetty nuorten tapaamis ja myöskin vanhemmat, koulu ja se on varmasti on käynnistetty erinomainen tämä projekti ja tarve on kova. Me toivotaan, että ja me kiitämme kaikki ohjausryhmän osallistujia ja meillä on erittäin hyvä yhteistyö EHI ry kanssa ja myöskin EHI ry toiminnanjohtaja on ohjausryhmän puheenjohtaja ja kaikki mieluummin nuoret alueasukkaat ja viranomaiset toivotaan, että heillä on tervetulleeksi ja me vaihdetaan tietoja ja yritetään nuorten ongelman ennaltaehkäisy. Ja toivotaan, että yhteistyö tiivistyy ja suoraan eteenpäin projekti päämaja on Muurmäki, Rajatorpan, Nuijantie 21A, P-Poras ottaa meidän yhteyttä, jos heillä on ongelma tai he tarvitsevat myöskin asiantuntemus, että me pystyy mielellään tarjoamaan ja niin poispäin.